Varo, ettei se karkaa. Musta se näyttää, että se minun mielestä karkaamassa olis. Se on menossa nyt tänne omaan boksiin tai johonkin. Mä en usko, että se uskaltaa. Ei, se olisi kiellettyä. Ei, kato, nyt se kattoo johonkin, se on jo lähössä karkuun. Ei se karkaa! No, sä voisit vähän sukia noita omia hiuksias vähän paremmin. Siinähän sulla on valmiiksi. Kato, se haluaa, että se suit sitä lisää. En minä enää. Käske se mennä sinne. No auko se ovi, eihän se mistä tiedä mennä muuten. Onko siinä sen koti? Käskö se mennä oikeaan kotiin? Onpa se villi. Eikö? Hei, onko sun kodissa mitään syömistä? Katooppa, siellä oli syömistä. Se oli täällä kovasti syömässä ennen kuin minä vein sinä sen ratsastuksen. No niin, kun sulla on nälkä. Syö vaan. Ei siellä mitään ole. Syö sitä heinää. Sillähän on jano. Mä juotin sen ennen ratsastusta ämpäristä oikein. Ehkä vähän ujosta. Kyllä se osaa juua tuosta. Niin, no mä varalta juotin sen siitä ämpäristä, jos se ei olisi osannut. Mm. No näkyy osaava. Tässä on ratsastaja. Sen nimi on Paula. Heppa Heperyn ratsastaja. Paula osaa myöskin maalata hyvin seiniä. Katsokaa, mitenkään hyvin on maalattu. Taitava. Kattoa. Tuosta pitää maalata vielä. Hyi, ruma. Ja tuosta. Juu, siitä kans. Mutta nämä muut on hienoja. Onpa. Se sypyy. Hei, heppa. Mikä sen nimi on? En minä muista. Mutta se oli, minkä kokoinen se siusta on? 106. Oota. Kokoinen sinä olet? 160. Mä oon 172. Joo. Tämä on... 165. Joo. Tavallinen. Ei mitään Intian satulaa voi laittaa kuitenkaan tällä.